Just Israel lype. Siis tää on niinku oikeesti vittu, täs rupee naurattaa ihan vitusti. Sitä liikkeet. Päästä irti! Katso mua! Mitä? Se on kato, kun mä tipuin tänne alas. Oh god. Tää on paraskin teikin, eikö ookki? Tää on vittu! Tätä YouTubeen 10 tuntia, niin voi vittu. Oh god, 10 tuntia. Nyt lähtee voltella. Mä oon kiinni jalassa. Onks te nyt se bend-testi? Oi saatana. Oi oi oi. Mun kädet lähti irti. Mitä? Oh god. Mitä toi se mulla tekee? Kenen kädet lähti irti? Mulla käsiä. Oi saatana. Käytäpä se R3 sillä heittää voltteja. Oh god. Flips for days! Vittu lennä! Ei, mä en halua ulos, ei! Oh siis, god. Siis, mitä vittu? Mitä me tehdään me elämään? Siis mä oon naurin näin, näin paljon oikeesti niinku moneen oh moneen. Oh god, voi mennä nukkumaan. Ei. Kohta, mutta ei vielä. Tää, siis tää on niinku ihan yli hauska. Tää niinku... Hei mä haluun, hei mä avas. Apua. Oi saatan! Mulla ei oo käsiä. Kattokaa mikä mä oon. Mä jään ylös jumiin. Mä jään ylös jumiin. Hyppää, paina äksää. Kattokaa. Kato. Paina äksää, ei tapahdu mitään. Ei pysy alas hyppämään tästä. Suolis mä voitas sut joukkaan. Eli siis tää tukee 4 pelaajaa. Näköjään. Mä saan susta otetta. Oh, mä voitin! En, kato. Mä vedän tällä vaan käsilihaksiin vieläkin. Joku on varmaan kato äänittänyt on tuolla keistössä aikamerkkeellä. Niin joo, mäkin oon äänittänyt jotain musiikkia joskus mun kenttä. Jännä! Amen! Oh. Okei, trippis! Tää on niin herran näköistä! Mitä ei se? Rakenna! Mitä? Mun jalat ei... Kuole! Mitä on tämä? Tippukaa kenttä ulkopuolelle, tippukaa! Hei kaikki! Ja. Ryhmä kuolema. Damn, I know it. Sitä on tää hauska. On. Joku ei antanut hymyynä maa tälle kentälle. Mitä nyt? Patistis. Muistis ehkä jynkyttää yhtä. Ei tipu, ei tipu, kun pati. Ei ole tipu. Se tunne, kun mä pidän kiinni pasiin. Tuosta käsistä ei pasi itse lentää tonne taas. Mitä on tämä? What is not this leaflet?